valaisin tietomallina. Tässä videolla näytän, miten tehdään tietomalli valaisin. Isonnetaan ensin tätä elektrikikkunaa tässä. Rullaillaan täältä sen verran nuolella, että päästään tuohon tuotemallit kohtaan. Painetaan tässä hiire oikeeta. Luo uusi tuotemalli. Lisätään tähän ensin symboli. Uusi tasopiirustussymboli. Valaisimet. Valitaan sieltä lähellä sitä valaisinta oleva merkki tai mikä näyttäisi siltä valaisimelta. Lisätään sitten siihen 3D-symboli. Täällä on aika vähän valmiita sopivia valaisimia niin kuin tietyltä valmistajalta, niin käytetään semmoista, mikä näyttää lähiten siltä valaisimelta, mitä ollaan tekemässä. Et nytkään mä en tee ensi ton valaisinta, mutta se on lähellä ton näköinen se, mitä mä teen. Sitten tuotetietojen valinta. Mennään tuohon kohtaan kaikki tietokannat. Sitten haetaan sähkönumerolla sitä valaisinta, mitä halutaan. Ja tässä kannattaa yleensä valita se, missä on eniten tietoa. Eli mä tuplaklikkaan tuosta, niin se tuote tulee tuonne valituksi. Yksi paikka, mistä esimerkiksi voi etsiä noita valaisimia kuvan kerran, on tämä STK-liiton galleria. Eli nyt kun mulla oli tuo tuote tiedossa ja se on klikattu, niin se on siinä. OK. Ja sitten mä menen tänne lisätietojen valintaan. Lisätietojen hallinta. Ja nyt tää on tuonne liiketunnistin valaisin. Niin mä lisään tänne vähän tietoja. Ensin IP-luokan, asennustavan. Ja kytkentäryhmä ykkösen. Noin. Sulje. Ja nyt ne pitää lisätä tuohon valaisimeen vielä tähän alas, eli tuplaklikataan näitä kaikkia. OK, ne ilmestyy tähän. Kytkentäryhmään kirjoitetaan siitä liiketunnistimesta tieto, eli PIR, niin tietää, että se olisi liiketunnistivalo. Ja tämä asennus kattoon. Ja IP-luokka lukee tuossa, eli 54. Noin. Sitten vielä viimeisenä toi kannattaa nimetä jotenkin kuvaavasti. Esimerkiksi tämä on tässä tapauksessa valaisin liiketunnistimella. Ja laitetaan siihen nyt vielä piste ja sono. Joo, sitten Ctrl A, Ctrl C ja liitetään se tähän kuvaukseen. Ctrl A ja Ctrl V. Ja tässä on tärkeä katsoa, että tuo laitetyyppi on oikein, eli siinä on valaisin. Ja jos meillä on joku oletuskorkeus tässä projektissa, niin kannattaa se laittaa tuohon suoraan, niin sitten sijoittaminen on nopeampaa. Ja valaisimet aina positioidaan, niin se positionumero tulee tähän. Tuosta listalta näkisi, että mitkä on käytössä. Sitten valitaan positiosymboli. Otetaan täältä läpinäkyvät merkit. Ja toi merkki tosta. Ja nyt meillä on tässä valaisin tuote tehtynä. Painetaan OK:ta. Painetaan tässä plussaa, plussaa. Tänne ilmestyy valaisin valikko, painetaan plussaa. Ja sitten se on tossa. Tässä kun painaa hiiren oikeeta, niin tästä voidaan sijoittaa yksittäinen valaisin. Tai sitten elementeille, jollekin ripustuskiskoille. Tai sitten alueeseen. Esimerkiksi alueeseen voidaan tehdä niin, että tämä kysyy, että kuinka monta tiettyä alueeseen ja näytetään se alue. Eli tuossa on ne sijoitusvaihtoehtoja. Niitä löytyy toki sitten muualta vielä lisääkin, jos nämä ei riitä.